Uudis puhtiin kirjallisuutta kuottaja nähtäpalaltakin. Ootne päässä hahpat, mun mielen toiski määrästi. Mielen toiski lää sami arbevirulos pormus. Olum lää hieskuudeke laakka ei raakadan tämän kuoli. Tämän programma soinjat mun Hans-Petter Boine määrästä mielen toiski. No mun aikun täällä määrästit koulutorski. Koulutorskilla takkar tällainen torski. Millä on toppe mierra jäkna äävis orrun vihta ja jepuata kädtä ei koulutaat. Jota niin leidossa määdemat, tässä tieva määdemat, jota just tiemainan täällä kun määllistihton ja täällä voisi torski, täällä vuosi ja puoli torski. Ja tässä on täällä tästä määdemat, aina täällä vihka Ouluun tuodes. Tiestän tuo määrämä, mutta niitä 2 miljoonaa lämmuutella. Ja täällä on tuo voivas. Siellä on 3 on tuo vuosi, mun tuolla määrästän tämän tällaisen. No ja tuo mitä tuo huitee häläs. Mä lan ohpan te lohkitan, että kolmusko määrästä tänään tuossa eskuudella annan tuo pieli. Tässä saa 3 ostamika kannan tällä. Täällä määrästihtäjällä tahatte, kollega rahkadihtan tahmi kuhkimus ättänä tampia hooptimus, nuotte tahmialla tästä, että tahtamme kaka maaduista, että kaka tsekki suuli oktan puhkäärävää. Ja on niin ässä, että oktan pitää, no mä makkalike kuhkimus ollut, tai färt hooptimus pitää. Ja tämä puhutaan torski, takkallega mai syötsyt, tahmi uunemus kollega chatis orpah, chats tahlaan tätä voimaa. Joo, täällä mun alkanvuostin tjöhpän torski, mutta ei pihtaita. Mun tjöhpän täällä ei mun pian vuostin tiesä mun vaan ei passahtanut kun vuostin kun tätä ajan vuostin. Joo, täällä on tjöhpän torski, tämä ei kun määrästi ja valtan ja kärvistan tämän määdemä. Tämän määdemä, kollega varui taas, että ei on räikäntä sähkämän, man siste lärän tällaista, että kollega tiennyt on määrä finnan. Mun förstin kall tien vältt jag ludd, att kohti sais rahkai. Tienä. Mutta kun sit olla nuotte ei pian tien vuostin tiehko. Ja te valtaan tämän. Valtaan ja puhtiin tai slintsi, mutta hänkä ja holkopet, ei mun valtaan ere. Tällä tietää, se oli hui, rainas ja puhutaan tuolla vähän. Täällä tjäpstin. Tien mun valtaan ja tjuhpan ere. Mutta vaaduhan otti inra-aikaa eestän tämän siehkaman sistas määrämällä. No. Tien mun valtaan jäännön se kokan tietsä pähpäsissä. Ja ton mun on pian tienemot. Ja tällä hui, just tän isähti just nää vuosia, ja sähtä muualla niitä ja tahisata on tolle no puudiston tuo lähtistä. Mutta on läimme kiessaa tän. On sähtä mun läimme kievahi päälle täkkärässä tän taikka mahtapähpärä tai tämä ei kohtuullisesti steikkiin päivä, että kerätään on tuo leikkasa. Ja mutta tien kafertiin tollekin vaan hiifeltä päätti vain mun tjaanaan. Mä tin tjaatnaa tien.
No, tämän mun aikon välti ja puhtistunut ja renskistunut tämän kuoli puolvälti tai täällä ei tässä kitniere. No ja tai vaarai on täällä ei tämän chavjuoli. Mi välti viisnut, että puhtiin tiemä heikkoa, kun mä jomusin puolella ja mun valtan eede täällä. Ja täällä vaara, mun valtan tai vaara ja renskin kolme chats vältillä huipuita välti. Vaikin juopsti, kun eede vielä katsokin. Mutta eede voisi nadju puhtiin täällä ei taisikin ne täällä chaps on tuo skittiin niistä me välttien ja valtimme eede on täällä tämän tjelkke tähti voisi täällä. Niin. No, tää oli mun aikaan tämän veivassa renskit. Takkalika puhtistuu on tuo pohjas maavutuvut on tuossan lahkaa. Mun vien kolme chats läviin toi tohon. Mun veitän kolme chats ja leikkiin töihin. Niin. No, tää oli mun valtaan toi veivasi on ja valtaan puhtiin täällä skitni eere kohkon ja tuossa vielä tiedehte tiemmat oli veivasissa kiittää. Mun valtaan tie ja talistaa toittain. Aitsu tiejeere. Mun täällä valtaan täällä renskin tän veivassa että täältä saatan älkit pitää vuossan sturudahki. Ja mun valtaan taas päin on mun kolmen kielä on tänä päin smaavuutittain. Tiene ja portan tai diehku talistaa tiellä tokan ruihtuu koslan vuossan. Tällä lämmistä on tuota veivassa maja renskin. No mutta tiesä kaikki fel lasihuvut on tuo eskuudet on tuo vuostin pihpurot. Tällä valtaan vihta olisi pihputsanme. No. Tällä vihta olisi pihputsanme. Ja lankakaan välttämättä suuhkitab. Tänä morstarin. No tällä grova pihpuilla puerehkoa, että fina pihpuri pitää tiekko. Joo. Ja tää oli mun valtaan ja leikkiin tai viehsa. Ja täällä edet. Täällä oli 30% edet. Päälle tiejapasta. Niin. Ja det pian saltiver. Tai nunna postelle, tai ei ole postelahkin, on fått en kuekti tiekkalpista, että se muokti tiejapasta. Ja salti tie. Ja det kolma tjäds. Kuekti tässä lihter kolma tjädselasi. Joo, ja tällä vielä tammai lasihan tiesä tässä lävki. Ja tjädju kuekti on tuo porran postet ja lävki, tjuhpujumus maavapihtaita. Ei puhka kievatan lävki, mutta mun mielestä kolodra, että lävki veivasi, että heivi huipuudessa. Joo, mun jahkan tuolla tuorepäivän tulias. Se oli kuekte posta. Niin on tänne. Tai mun seuhan teikko. Hiene. Jädellä ei vielä okta lasta, tää löypär lasta. Täällä maailmassa mai pian. Toihtilän ton vielä tietä hattamai puolimaista. Ja täällä kädvistä rahkali. Vassat. Joo, ja täällä puhtaan vassan muuttui. Ja no mun eskelohkin täällä määdemahma färte houtemuspidjuut. Vasko takalik kuukkimus. Takalik tän tuo orrut. Kuekte kolma jäljellä minusta vaan storista on määdeen tantoehki. Mutta on kyllä tahmi kuukkimuskalekoulu ja mun pian täältä ei pian vuosi tämän määdeen mä vuosta. Mä färtin sälti, mun on chatsi kolma chatsi loihtaan tiedä kun mun pian kuekte suli kuekte porranpostit ja vaan sälti, grova sälti. Täällä folka tulti mitä chatsi, no täällä juloihti on tätä määdemi. No.
Joo, tää oli radiet tueltan lahko. Tekka oli käynyt tuossa pahkatsäätsän tuo. Kalka tosi pahkatsäätsä oli, ei koko tuolta hovu, mutta kalka ei tuon juokparti vähän. No oli mun loihti kohtaan tai kuuli. No täällä piti että kuoli tuolta. Tämä oli kaikki tiekku tuolta, tjäjä kärsän minusta, tai mistä okta määrä katsoi, että kun kuoli tähtis loihti kohta teillä kiksan. Joo, ja tällä kuoli luihtujuvun, mutta täällä äikkimeltä täällä äikki pitää veiva siinä tomaittain tulstit. Mutta vaan täällä puhsat täällä oktan kärvä. Ja tietysti kuollai, för tehdä puudihast ja ruspifellä. Ja toimme pitää mai lievlan vussida. Täällä tultiin ta huivuas. Tommai oli tohk täällä. Te vältiin tämän suorpa eri, mitä potjana tuosta on koltilla tämän eri. Mi altilla. Ei ole nuolus varappa, mutta täällä vähän. Joo, ja täällä valtio on tässä suorpa eri on tuota joen voiva sieltä. Täällä jättää vuodon tuota plahta. Ja te kollega tjöitsu per 3-4 minuuttia ties pahkatsäts on teillä kärvis porran takka. Miiskas joula tähtis loihtan. Jos tähtis loihtan teillä kiksan, te vaina aina täällä. Täällä tie, tää luihtii tähtistä kuolle. Mä temmoilla tjöitsun täällä 3 minuuttia, täällä kärvä, voivas, täällä kärvis ja puutehalanto maikiksan täällä. No, että täällä aitsualki porra, puola oktan kärvä. No, tälle mun koivuun täp. Valtaan vasta ei kuuli. Joo, tällä kuoli valtion ja täällä valtaan vältä määrämiä puolella. Täällä mun suohpan on tai määrämiä. Tiedän seivan. Vajahassa.